Yes, tsikilluarit kiisam uploadseriqqippun uloqqatserpun uploadserinikun minnam suusuuma eqiasuttuulleraluarama kisen privaternikuusakkaammaqaqqissuakka nutaamisananikuugama imma taqutikkumaqpa uploadserereerum kanaalimmutaami Tää ja online mun usuna en mennyt kuitenkin sillä ajaksi, että kun syön haun, kun mukaan ja saavan käyä. Ai, niin sopasi kyllä, niin kun se on milkisen, se on kysy, kun se online mun kysyn on tässä namassa, vai tässä online mun kysyn. Kysyn, niin sekin nahto olisi. Ja, aina. Started from the bottom, now we're here. No more training up. Fuck. So. 5, 4, 3, 2, 1. No more training. Oh. Tämä on saanut auta tuusin niin honno voi. Se miippa mä ymmittää. Self-destructing innäläni. Häpuuttaa vielä kappuun. Mission impossible. God of hope. That will tema pas tema sabtum asya. The subject to tapa. Yay. Headshot. Boom. Come on, talk about. Oh.